Käykö laittaa vähän takki kiinni? Siellä sataa nyt niin paljon. Laitaanko takki vähän kiinni? Niin paljon sataa. Tuosta vetskarli kiinni, niin ei kastu sun paita. Noin. Sitten katsotaan miten tää onnistuu. Meillä on aika paljon tavaraa tuolla sataa kaatamalla. Munkin täytyy laittaa kumpparit. Ajateltiin käydä tuolla pikkuasuntovaunussa, mikä on meidän vähän semmonen vierasmaja. Nyt siellä ei olekaan vähänkään nukkunut ketään. Itse siellä oli semmonen muurahaisongelma. Käydään katsoa, onko se poistunut se ongelma. Ja sitten käydään vähän hengailemaan siellä. Mä ajattelin vähän viedä sinne uusia sisustusjuttuja. Ja aina me tarvitsen mun puhelimen, niin voidaan googlailla, että mistä sais uudet tollaset pimennysverhot sinne. Joku rullaverho. Missä on mun puhelin? Miksi puhelin on? Kato, tuolla. Voisiko sinne laittaa ihan vain tavalliset rullaverhot kanssa? Periaatteessa. Katsoo vaan sen mitan, niin. Joo. Kun se vaan pitäisi kiinnittää, kun se on vähän vino se ikkuna, niin se pitää vaan kiinnittää silleen. Saattaa viety kaiken. Tuut sä mukaan meidän kanssa? Niin. Ai minä? Minä? No ei kun naapuri. Sä otit jo sun sadevaatteet pois. Mulla on hirveästi tavaraa. Mä ajattelin viedä sinne kauheasti. Mua roudaamista. Mä ajattelin, jos sulla tekemistä, niin haluaisit Tarvitset tulla. roudausapua vai? Joo, mutta siellä on sataan sikana, niin me kyllä kasvataan. Niin. Siis se oli kohta taukoamassa mun mielestä. Joo. Katsotaan vähän Riidalla on hyvät sadevarusteet, niin se ei tarvi mitään, mutta säätutkaa. mä sujautan tonne ton mitta. Jos toinen kantaa ja toinen pitää sateenvarjoon, niin onnistuisikohan se? Ota. Eikö valu mene nyt? Tässä ei mitään sadetutkia tuolla. No joo, ehkä sen tein. Jos sä oot noin kainaloa ja sit sä oot sateenvarjopitäjä ja kun sä oot pidempi, niin sit me päästään. Tai sinä sateenvarjo. Isi voi olla sateenvarjon pitäjä. Oot sä sokerista? Okei, ollaanko me valmiita? Sulla on jo sadevaatteet, sä voit mennä pihalle. Apua. Oho, tää on kyllä hyvä, tää on niin iso. Mennäänkö tänne? Varo koiran kakkaa, Friida. Tää on äkätyä. Meidän pitää kiertää täältä. Oho, kamera kastuu. Joo, se on. Nyt pitää kyyristyä. Mä häyttämään tallia, niin tuu vähän, hei, tyyppi. Hei. Se on liian nopea vai? Sä oot liian nopea. Sä oot sikana. Hei, ai. Portin avaus. Kyllä kastuu kaikki. Pakko keksiä sadepäivänä tekemistä. Tadaa! Täällä on kiva, laitetaanko valot? Mistä ne menee päälle? Ei. No jotain lämmitysjuttuja varmaan. Pitäisikö tää niinku toi? Satakohan muuten tänne. Oletko sä avaa sen vetskari? Täällä se on nyt sisään. Täällä on näköjään ollut toi vessan kattoluukku auki ja sieltä paluu vettä. Not good. Onneksi tultiin käymään. Kiva. Täällä on ihan märkänä kaikki. Tulipas vettä. Nyt nää on kyllä ihan märät kaikki. Kiva, täällä on joku pistorasioikin tällä. Kiva. Mulla ne on kuollut. No hyvä, että se ei enää kipitä täällä. Ei näytä olevan muurahaisia. Sä voit kömpiä sinne, jos sä haluat. Vai laitetaanko me siihen semmonen hieno päiväpeitto ensin? Joo. On täällä valo, ei täällä pimeä. No ei täällä ole pimeitä, mutta mä ajattelin, että jos saada sellaista tunnelmaa kuitenkin. Tuonne naapuriin. Oota, mitä on nansu? Mitä nansu? Hei, sä pieni nansu. Tää on minulla pieni ja sinulle iso. Tuonne voi laittaa lisää tyyliä. Mihin tämä menee? Mihin sä haluat sen laittaa? Tuonne. Se on pieni. Tuohon. Joo, se oli valon, se oli auki sieltä. Miten tänne saa niinku valoja? Näin niinku toimi. Onks niillä joku oma katkaisija jossain? Mitäs mun mielestä toimii? En tiedä, onko se palvelussa lamppu sitten? En tiedä. Toimiks tää? Tääkään ei toimi. Niissä on varmaan joku oma katkaisija jossain. Minä menen.
Nyt sinne voi kiivetä. Siellä on maja. Kiipee vielä vähän korkeammalle. Hyvä. Ja siitä vähän auki. Oho. Tyynyt. Entä tyynyt? Laitetaan tyynyjäkin sinne. Koska tommosen tyynyn. Haluatko tommosen kettotyynyn? Noin. Kokeilepa nyt. Aika mukava. Mä olisin nukkua päällä. Sä voit siellä nukkua. Oma peli. Juha yrittää keksiä, että miten tänne saa valot päälle. Niin mä tiedän, kun siis toi valot on siinä 12V-systeemissä. Niin mä mietin, että onko se, jos se akku on aivan tyhjä, vaikka onkin verkkovirta päällä, niin onko se sitten jotenkin... Okay. Tää on kiva vaunu. Pitäis vähän tuunata. Täällä voi chillailla. Chill. Jos tulet tänne yöksi joskus retkelle. Netflix and chill. Chillen. Netflix and chill. Tuossa on oma vauva. Muuten Niin onkin. Se on kaukosen tuo. Kerrotaan mikä telkkari. Netflix and chill. Toimiks tää Netflix? Täällä on kyllä nämä sovellukset. Täällä on netti. Sä laittaa nettipuhelimesta. Täältä laittaa jako päälle. Oma hotspotti. Niin, tää näkyy ihan kaikki kanavat. Telkkarista jotain hauskaa. Tässä on jotain ruokaa vielä. Täältä on hienot merinäköalat. Tuolla on meidän naapurit. Yksi naapuris ketä? Oh yeah. uusi. Oh yeah. Oh yeah. Sitten ammattiin. Täällä on semmonen lehmä. Tämmönen lehmä. Semmonen sen touhu. Tässä. Tässä on tällainen pehmusta. Eväsnäkkärit. Teillä eväsnäkkälit. Alkaa olla vähän jääkaappi tyhjä. Pitäisi käydä kaupassa tänään tai huomenna. Voi olla vasta huomenna ehkä. Huomenna vähän parempi veneilykeli, että jos me käydään veneellä. Leikkipuistoa kuvaan tän huomenna. Kun on satanut. Huomenna paistaa aurinko. Tänään on vähän tämmöistä epävakaista ja aika sateista. Ja voi olla vähän tuulista tuolla. Nyt täällä ei tuule, mutta tuolla saaren toisella puolella varmaan tuolla isommalla selällä saattaa tuulla enempi. Jahas, kanat on tullut tänne ja tietää, että täällä on koiranruokia. Täällä ollaan tutkimusretkellä. Itse asiassa mä jätin vähän kananruoan jämiä siihen. Niin te olette löytänyt ne. Ui. Mä tilasin pienille eläimille ruokia. Eli koirille ja kissoille ja rotille ja no joo, hevosille kanssa kivennäisiä, mutta eri paikasta, mutta tilasin kuitenkin. Kaikenlaista kannattaa tilata kyllä. Kyllä me haetaan sitten manterereissuyhteydessä käydään ostoksilla, niin sitten jotain juttuja, mutta sitten tulee kyllä kans tilattua tuollaisia just isompana säkkitavarana kaikenlaista. Se on ihan kätsyy. Joskus paljon roskii. Nämä kaikki onpas niitä paljon. Mitä ruska? Sinä odotat jo iltapalaa. Kello on vasta 4. Ei ihan vielä ole iltapala-aika. Ei ole ihan vielä. Vaikka voit syödä vähän jo aikaisemmin. Teemme liian myöhäiseksi. Pitää aikaisemmin tänään tehdä vähän kaikki, koska huomenna on ensimmäinen koulupäivä lapsilla. Niin just ajateltiin laittaa sauna ajoissa päälle ja iltatoimet, eläintenhoidot kaikki tehdä ajoissa, jotta päästään ajoissa nukkumaan. Ja varsinkin lapset, koska heillä tulee olemaan vähän tällainen shokkiherätys pitkästä aikaa. 7 kuitenkin herätys, kun he on tottunut nukkuu. He ei tosi pitkään nuku. Nyt kesälläkään on nukkunut sillä pitkään. No melkein on ihan hyvät pimennysverhot, mutta kuitenkin se valon määrä kaikki, niin siinä 8-9 aikaa he yleensä herää viimeistään. Tunti aikaisemminkin on jo silleen, että kyllä se tuntuu. No nyt just tosiaan, kun on vielä valosat aamut, niin se 7 herääminen ei varmaan niin vaikeat ole. Mutta kyllä meidän pitää toi iltatoimet aloittaa aikaisemmin ja niinku alkaa mennä nukkumaan vähän aikaisemmin. Ja niin kuin mä tuossa mietin aikaisemmin, että just se oma nukkuminenkin, niin taas mä eilen jäin jotain pyörittele tai työasioita tosi myöhään suunnittele kaikkea keskellä yötä ja se ei ole kyllä hyvä, vaan pitäisi oikeasti pyhittää se yöaika
levolle. Mutta helpommin sanottu kuin tehty. Ja itse asiassa esikoinenkin kävi illalla sanoi vielä myöhään, että hän ei saa unta. Että varmaan just se ajatus laukkaa ja semmoista se on. Meillä on ollut tolle Dodolle, kun sillä oli aikaisemmin sitä närästystä ja oksentelua ja se kävi eläinlääkärissä. Eikä löydetty mitään muuta kuin, että sillä on joku tämmönen krooninen juttu suolistossa tai ruokatorvessa, jossain en minä tiedä. Mutta siitä niin närästää ja oksettaa sit helposti, jos se vaikka hotkii tai väärää ruokaa tai juo liikaa kerralla. En tiedä missä se johtuu, mutta ruokavalio on auttanut. Sitten Dodo on syönyt nyt sellaista eläinlääkärin suosittelemaa niin ruokaa, mikä sopii koirille, joilla on närästystä. Ja just tällaisia ruokaputken, mikä tää on ruokatorvi-ongelmia. Se on toiminut siihen tosi hyvin. Välillä se vähän oksentelee, mutta ei enää silleen, mitä sillä oli aikaisemmin. Tosi rajuu se. Niin se on helpottanut, mutta iho silloin on mennyt vähän huonompaan kuntoon. Et mä luulen, että tuossa ruuassa se ei välttämättä ole kaikkein paras sitten niinku ihoon. Tää on vähän tämmöistä hakemista. Jos koirilla on jotain erityisherkkyyksiä, on sit korvaongelmia, iho-ongelmia, vatsaongelmia, milloin mitäkin, niin sit saa niinku etsiä kyllä niitä ruokia, että mikä sopii ja kenellekin. Meidän koirat on kaikki tosi erilaisia. Yksi on nirso, yhdellä menee vatsa helposti sekaisin, yksi on vanha ja vähän nirso, ja yksi on tämmönen närästysongelmainen ja kans niinku korvat helposti kutisee. Mä nyt tilasin jotain eläinlääkärin ruokaa ja täytyy katsoa, jos ei uskalla hirveästi testailla senkaan kyllä ihan mitä sattuu, koska sillä helposti sit jos sillä tulee se oksenteluhomma, niin se on aika raju. Ja sit kun tuollainen perhandilainen oksentaa, niin se on oikeesti, se on aika raju. Ja se on sellaista liisteriä, jos se käy sit sisällä, niin se on myös niinku tämmönen ympäristöhaitta. Et ei pelkästään koiran olotila ole ikävä, mutta myös se, mitä se tekee lattioille. Sekään ei ole kivaa. Semmoista se on. Eläinten kanssa on kaiken näköistä sit aina. Jokaisella on omat tarpeet. Ja nyt mä vien näitä roskia pois. Nämäkin kertoo ihan hirveästi. Mitäs mitä ankoille kuuluu? Terve! Te olette päikkäreillä. Just vaihoin veden, niin se on taas ihan ruskea. No mitä? Onko paljon asiaa? Joo. Olitteko vähän päikkäreillä? Mitä? Te olette taas kasvanut. Juu, mitä siellä? Meillä on täällä ankoilla oikeastaan 3 eri vesiastiaa. Tällainen pienempi vanha automaatti, mihin mä laitan aina B-vitamiinia. Meidän ankapoikaset syö sellaista poikasrehua, mutta se on semmoinen, mikä on niinku periaatteessa kanatipuille. Mutta kyllä siinä oli, että sopii myös ankoille. Mutta ankat tarvii vähän enemmän B-vitamiiniä, niin me ollaan varmuuden vuoksi annettu B-vitamiiniä niinku veden seassa vähän. Sitten niillä on uima-allas, joka on aina sotkussa, vaikka sen kuinka putsais. Ja sitten on toi, mikä ostettiin viimeksi, toi 30 litran vesiastia. Tää mä ajattelin satsaa tämmöiseen iso 30 litran astiaa, kun mä ajattelin, että sitten kun nämä vedet just menee näissä muissa astioissa aina sotkuseksi niin nopeasti, niin että olisi edes joku, missä on aina raikasta juomavettä ja sit sitä olisi riittävästi, ettei tarvitse koko ajan täyttää. Mutta tää on ihan sama ongelma kuin noissa muissakin, että ei mene kauan, niin tää on aina sameeta. Tää veden riittävyyshän tässä on hyvä, mutta ei tääkään niinku puhtaana pysy. Että jos muilla ankan omistajilla on jotain vinkkejä, että miten tämän asian voisi ratkaista, niin saa vinkata. En tiedä, sit pitäisikö vaan just olla joku ämpäri, minkä tuo aina tänne, mutta sekin niinku kaatuu niin herkästi. Mutta ehkä jossain puulaatikossa olisi se ämpäri niinku pystyssä, koska se toimii. Se voisi, että se periaatteessa toimii, koska se olisi niinku helppo sit kantaa aina pois. Mutta ei tää niinku idea. Oho, ääni. Wow. Ja just eilen siivottiin ja taas täällä on sotkusta. Mutta tätä tää elämä on, varsinkin eläinten kanssa. Ihan jatkuvaa siivoamista päivittäin. Yleensä monta kertaa päivässä. Tosin tässä, missä on tää vesiallas, niin mä oon tarkoituksella pidetty aika vähän kuiviketta, koska siis sehän on niinku minuutissa ihan läpimärkä. Niin ei mitään järkeä laittaa siihen hirveästi, kun sitä pitää koko ajan kuitenkin putsailla aina välillä. Et sitten meillä on niinku, ankathan nukkuu niinku enemmän täällä. Ja tämähän pysyy kuivempanakin, kun täällä ei ole tommosia uima-altaita. Se on vaan tää on tää poolside. Nyt mä käyn hakemaan teille ruokaa. Haluaisitteko te vähän salaattia? Joo. Vähän tuulee. Niin, täällä olisi ruohoa. Missä sitä haluatte syödä? Oho, sieltä jo sukellellaan hienosti. Hyvä. Kauheita vauhtia te syötte. Pureskelkaa vähän.
Mä tulin tänne kallioiden päälle kattoo auringon pimennystä. Mulla on tässä on tämmönen hitsausmaski tossa päässä ja sen läpi pystyy kattoo sitä, niin näyttää ihan hienolta. Hetken päästä alkaa olla ne H-hetket, että se on eniten peittynyt, niin kokeilen, jos mä saisin otettua kuvaa vähän tuolla isommalla putkella. Katsotaan mitä tulee. En tiedä minkälaisia kuvia tuli, mutta vähän tuulee täällä. Tänään on ollut aika kova tuuli, niin toi kamera tossa pikkasen heiluu. Jos löytää joku vähän tuulettoman paikka ja käydä ottaa kuva. Tää on jännä silleen. Ja toi kun aurinko, jonka eteen menee kuu. Silti tosi jännä. 2 palloa taivaalla. Jännä.